Mun nimi on Matilda ja mä ohjaan Tampereen Core Studiosilla. No mä löysin Pilateksen pariin mun siskon kautta, joka on kouluttautunut ohjaajaksi jo aikaa sitten. Ja hurahdin sitä kautta lajiin ja halusin päästä syventyyn siihen enemmän ja myös jakaa muille tätä Pilateksen iloa, niin sitä kautta sitten kouluttauduin ohjaajaksi. Mun tunneilta sä voit odottaa rentoa ja lempeätä otetta, mutta pääset kuitenkin haastamaan ittees ja kokeileen uusia juttuja sun oman tason mukaan. Mä itse rakastan klassista pilatesta ja se näkyy vahvasti mun tunneilla. Eli mä tuon esiin sitä klassista pohjaa ja tarkkuutta, mikä siihen liittyy. Mä haluan innostaa mun oppilaita treenaamaan pilatesta säännöllisesti, syventymään siihen tekniikkaan sekä kokeileen rohkeasti erilaisia tuntityyppejä, joten sitä kautta löytää sitten sen oman jutun Pilateksen maailmassa. Kun mä aloitin Pilateksen, niin mun oli vaikea löytää yhteys mun omaan keskivartaloon ja mä koen, että ohjaajan rooli oli sen löytämiseksi tosi tärkeä. Ja sen takia mä haluan itsekin olla apuna mun omille oppilaille ja tuottaa heille tommosia onnistumisen tunteita. Mun lempiliike Pilateksessa on long spine massage, koska se haastaa kokonaisvaltaisesti meidän powerhousea eli voimakeskusta. Mua motivoi eniten ohjaajana se, kun pääsee näkemään asiakkaiden kehityksen, mitä enemmän he mun tunneilla käy. Core Studiosilla on parasta ohjata, koska meillä on ihanat asiakkaat, ihan mahtava ohjaajaporukka ja lisäksi nämä upeat tilat. Nähdään täällä Tampereen studiolla.